Kello on nyt 12 ja on tullut aika julistaa tämä Helsingin Malmin lentoaseman 80-vuotisjuhla virallisesti avatuksi. Meillä on ilo ja kunnia kutsua tänne juhlapuhetta pitämään kansanedustaja, moninkertainen ministeri Matti Vanhanen. Hyvä juhlayleisö ja Malmin ystävät, ensin lämmin kiitos siitä, että sain kutsun tähän tilaisuuteen paikalla. Samanlainen kunnia oli 15 vuotta sitten lentokentän 65-vuotisjuhlassa, mutta silloin olin enemmän valtiollisessa roolissa, nyt olen enemmän tämmöinen tavallinen riviedustaja. Mutta teema ja aihe on itseäni aina tavattoman lämpimästi ja läheisesti kiinnostanut. Hyvät ystävät, liikenneyhteydet ovat aina olleet ehkä suurin selittävä tekijä hyvinvoinnin, talouden ja keksintöjen edistymiselle. Painotan sanoja suurin tekijä. Kun tarkastellaan sitä, miksi maailman kehitys on ollut niin poikkeuksellista viimeisten 500 vuoden aikana verrattuna aiempiin 50 000 vuoteen, suuri tekijä taustalla on ollut liikkumisen mahdollisuus. Ensin laivat koko maailman merille, sitten rautatiet mantereiden sisällä ja sen jälkeen autot maiden sisällä ja lentoliikenne globaalisti. Talous kehittyi, koska tavarat alkoivat liikkua sieltä, missä ne osataan parhaiten ja edullisimmin tehdä. Ideat ja ihmiset liikkuivat toistensa luo, yhdistäen uuden luomista, uusia ajatuksia, uusia inspiraation lähteitä. Tämä kaikki on mahdollistanut välttämättömän tuottavuuden kasvun, kilpailun pakottaessa meidät siihen ja myös uusien ideoiden kehittymisen. Me omaksumme aina uutta tavatessamme toisia ihmisiä eri puolilla maailmaa, eri puolilla maata. Liikenne on välttämätön osa ei vain taloutta, vaan myös kulttuuria ja tiedettä. Eikä kehitys ole pysähtynyt. Perinteisen fyysisen liikenteen rinnalle on tullut tiedon siirto, jonka merkitys talouden digitalisoituessa vastaa fyysisen liikenteen merkitystä. Connection People on ollut ajattelutapa, joka jättää suomalaisen kädenjäljen maailman taloushistoriaan lähtemättömällä tavalla. Olemme olleet uranuurtajia tässä suuressa, vallankumouksellisen suuressa muutoksessa. Mutta ei fyysisenkään liikenteen merkitys ole viimeistä sanansa sanonut, ei todellakaan. Ilmastonmuutokseen vastaaminen laittaa miettimään liikkumisen vaatiman energian uudelleen. Digitalisaatio, robotiikka, alustatalous ja niin edelleen, aikamme kehitystrendit tuovat uusia mahdollisuuksia järjestää liikkumista. Liikenteen sähköistyminen ja sähkömoottoreiden tulo liikenteeseen muuttaa myös paljon, mahdollisesti myös lentämistä. Digitaalisuus luo mahdollisuuden synnyttää uudenlaisia markkinoita, joissa 70-luvun keihäsmatkojen sijasta ei enää olla sidottuja matkatoimistoon, suureen tilauslentokoneeseen, tilauspussiin perillä ja paikallista kieltä osaavaan suomalaiseen matkaoppaaseen. Ihmisten mahdollisuus hakea miljoonista palveluyrittäjistä itselleen oman matkustustarpeeseen parhaiten vastaava matkaketju on käsiemme ulottuvilla. Tämä muutos on totta. Se luo oikein oivallettuna valtavan mahdollisuuden myös pienilmailulle. Suomi juuri on sellainen maa Euroopassa ja maailmassa, unohtamatta todellakaan omia kansalaisiamme ja yritystemme liikkumistarpeita, jossa muutaman keskitetyn matkustuspisteen sijasta kohdetarpeita on tuhansia. Lentoliikenteen puolella osavastaus tähän voi olla lentotaksitoiminta. En tietysti käytä termiä liikelentotoiminta, joka varmaan teille on kielessänne tutumpaa. Se mielletään rahamiesten mahdollisuudeksi, näin voi suoraan sanoa. Meillä on mahdollisuus tulevaisuudessa jokaisen lentämiseen, kunhan sille luodaan puitteet kuntoon ja luodaan mahdollisuus palvelukehittymiselle. Uuden merkittävän palveluliiketoiminnan kehittyminen Suomessa on vaikeaa, ellei Helsingin seutu ole siinä mukana.
Jos lähin käyttökelpoinen kenttä aikatauluttavalle lentoliikenteelle on 100 tai 150 kilometrin päässä, niin ei silloin synny palvelua. Olen teknologiaoptimisti, ja tälle optimismille on mielestäni tässä ajassa katetta. Kehitys on nopeaa. Muistan, kun mummoni kertoi minulle, miten hän ensin kuuli ja sitten näki ensimmäisen auton kotikylässään Karjalassa. Ensin oli kuulunut kova pärinä ja sitten juostessaan hän näki omituiset kärryjäljet kylätiellä, kunnes selvisi, millainen kärry oli tullut kylään. Sen jälkeen kehitys on ollut nopeaa ja voimme itse myös vaikuttaa tähän kehitykseen nykyään yhä enemmän. Viime aikoina olen kuunnellut ja lukenut paljon sähkön tulosta lentotoimintaan. Jos polttoainekustannus putoaa muutamaan prosenttiin nykyistä kerosiinin hinnasta ja moottoreiden huoltokustannukset kenties kymmenesosaan nykyisestä, niin tällainen tekniikka varmasti ottaa paikkansa. Meillä on siis edessämme näkymä pienempien lentokoneiden käytön kustannusten ehkä merkittäväänkin alenemiseen, ja samaan aikaan syntyy ehkä kyky entistä paremmin tavoittaa maksavat asiakkaat käyttämään osana joustavia ja nopeita matkaketjujaan myös taksilentoliikennetoimintaa. Suomessa on 70-80 toimintaa soveltuvaa lentopaikkaa ympäri maata, ja jotenkin hullua, pähkähullua ja anteeksi antamatonta, että juuri tällaisen kehitysvaiheen alla, ratkaisevalla hetkellä, tärkein lentopaikka jouduttaisiin sulkemaan. Ilman Helsingin seutua uusien mahdollisuuksien kunnollinen käyttöönotto ei Suomessa onnistu. On vaikea luoda sellaista verkostoa, joka kunnolla toimii. Hyvät ystävät, 80 vuotta sitten tämä asemarakennus ja sen myötä koko lentokenttä muodostui kansainväliseksi asemaksi. Malmin rooli syrjäisen Suomen nivomisessa kansainväliseen yhteistyöhön ja kauppaan on ollut historiallinen. Tänään se on arkkitehtuurin kannalta merkittävä kokonaisuus, edustaen yhtenä ainoana koko maailmassa lentoliikenteen alkuaikojen kulttuurihistoriallista perinnettä toimivana kenttänä. Olen aikaisemminkin sanonut, että kulttuurihistoriaa ei todellakaan vaalita sillä, että tämä kaunis asemarakennus on tulevaisuudessa asuntoalueen keskellä jokin lentoravintola, jolla varmaan on sopiva teemaan, sopiva teemaan kuuluva englanninkielinen nimi, ja viereinen hangari on DC-3 Kirpputori. Kulttuurin vaalimista on se, että säilyy tunne tuulen heiluttaessa lippuja, potkureiden äänestä, tulijoista ja lähtiöistä, saattajista ja odottajista, ihmisistä huoltamassa koneita ja siitä tunteesta, että täältä pääsee mihin vain. Hyvät ystävät, eduskunta edellytti vastauksessaan kansalaisaloitteeseen, että valtioneuvosto ryhtyy toimenpiteisiin korvaavien lentokenttätoimien turvaamiseksi, jotta ilmailutoiminnot voivat jatkua hyvien yhteyksien ja etäisyyksien päässä. Tämä voisi mielestäni helpoimmin tapahtua sallimalla Malmin kentän toiminnan jatkuminen, tai sitten tietysti etsimällä mahdollisuus läheltä Helsinkiä. Valtiovallan mahdollisuudet ovat kuitenkin rajalliset, koska kuten perustuslakivaliokunta totesi, kunnallinen itsehallinto maankäyttöasioissa on vahva. Ilman seudun kuntien tahtoa ei uuttakaan kenttäaluetta löydy. Siksi Helsingin vastuu on mielestäni jatkon kannalta edelleen ensisijainen. Helsinki on ainoa, jonka alueella on jo valmis tila, rakennukset, erilaiset ympäristöluvat. Kyse on siitä, että riittääkö Helsingissä kyky asettaa erilaisia maankäyttötarpeita oikealla tavalla puntariin. Liikennetarpeitakin varten on osoitettava maa-alueita, ja tässä mielessä Malmi on osa maanlaajuista verkostoa, jota ilman muu verkosto jäisi torsoksi. Voin sanoa, että olin aikanaan ratkaiseva vaikuttaja siinä, että Helsinki sai tahtomansa 5000 hehtaaria maata Sipoon alueelta. Se taitaa olla noin 40 kertaa niin suuri alue kuin mitä Malmi tällä hetkellä on. Niille alueille asutusta on helpompi sijoittaa kuin uutta lentoasemaa. Me elämme kuitenkin oikeusvaltiossa, jossa Helsingissä
perustuslakivaliokunnan yksimielisen kannan mukaan, jossa Helsingissä maanomistajana kaavoitusmonopolin haltijana on vahva asema ja jota luonnollisesti on kunnioitettava. Kyse on siitä, onko Helsingillä itsellään halua ja ymmärrystä olla kehittämässä edellytyksiä tulevaisuuden liikenneratkaisuille. Suomen hallitusta seurataan uteliaan myönteisesti muualla maailmassa älyliikenteen tarpeisiin tehdyistä lainsäädäntöratkaisuistamme. Ja kunpa koko julkinen sektorimme ymmärtäisi saman ja olisi yhtenä kokonaisuutena tukemassa samaa. Alleviivan myös yhtä asiaa, joka pitää myös ymmärtää. Ei riitä, että meillä on jossain jatkossa asfalttirata ja ohje, että laskeutukaa sinne. Jos aidosti halutaan hyödyntää tekniikan tuomat uudet liiketoimintamahdollisuudet lentämisessä, tarvitaan suuri joukko yrityksiä, jotka ovat alalla, joilla on kokemusta ja kykyä olla toteuttamassa uusia mahdollisuuksia. Tätä verkostoa ei koskaan polkaista tyhjästä yhdelle alueelle. Meillä se on täällä jo olemassa, muutaman sadan metrin säteellä tästä. Tässä ja nyt minusta kaikki asiasta kiinnostuneiden on hyvä käydä liikennepoliittista keskustelua kansallisesti ja täällä pääkaupunkiseudulla. On tuotava esille ne muutosmahdollisuudet, joita parhaillaan on ilmassa, ja mitä uusien mahdollisuuksien realisoimiseksi on tehtävä. Pidän todella upeana toimintana sitä, että Malmin puitteissa on syntynyt yhdistys edistämään sähkölentokonetoimintaa ja havainnollistamaan hankittavalla koneella sitä, että uusi teknologia on jo olemassa, sekin ehkä käden ulottuvilla. Hyvät ystävät, näillä sanoilla haluan onnitella Malmin kenttää 80. juhlavuotenaan. Voi vaan kuvitella, minkälainen tunne silloin oli. Silloin onneksi ei tiedetty kohta alkavasta sodasta mitään, mutta Suomi oli syrjäinen, eristynyt maa. Et minkälainen tunne se oli, että meille tuli kansainväliset yhteydet, joilla jäätyvän meren sijasta oli mahdollisuus myös lentoliikenteellä saavuttaa muuta maailmaa. Ja täältä se kaikki alkoi. On kunnia seisoa tällä paikalla ja olla onnittelemassa tätä kenttää. Kiitos. Kiitoksia Matti Vanhanen, todella vaikuttava ja merkityksellinen puhe. Ja tätä tulemme nyt tutkiskelemaan ja viemään asiaa eteenpäin. Ja nyt meillä on täällä paikalla Stadin Slang ry ja heidän Stadin Slangin kuoronsa, mutta ensin Marjut Klinga. Kiitos. Tosiaan Stadin Slang ry on Suomen suurin kotiseutuyhdistys. Me vaalitaan slangin kieltä, mutta myös Stadin kotiseutuperinteitä ja kaikkea kulttuurihistoriaa. Ja sen nimissä tämä Malmin lentokenttä on meille stadilaisille erittäin tärkeä. Me haluamme siitä hyvästä onnitella tämän taulun muodossa lentokenttää, joka toivottavasti saa ansaitsemansa paikan. Sen on tosiaan piirtänyt meidän taiteilija Jallu Koski, ja siitä on postikorttia myynnissä tuolla ystävien myyntipisteellä. Mutta lisäksi me lahjoitamme kentän aktiiveille sekä tälle yleisölle niin nämä kaksi slangikuoron biisiä, mitä nyt tulemme kuulemaan. Pulit onnittelut. Kiitos, ja Stadin Slangin kuoro.